Netvisorissa kirjanpidon automaatiotaso on viety niin pitkälle kuin mahdollista, ja valtaosa kirjanpidon tositteista syntyykin suoraan automaation kautta. Se tietysti säästää aikaa, jota aikaisemmin on ehkä mennyt niiden manuaalisten tositteiden käsittelyyn ja tiedon syöttämiseen kirjanpitoa varten. Ajantasainen kirjanpito muodostetaan automaattisesti myynti- ja ostoreskontran tapahtumista. Kun myyntilasku lähetetään, siitä syntyy automaattisesti myyntitosite kirjanpitoon. Ja kun asiakas sitten maksaa laskun, NetVisor tekee tästä automaattisesti suoritustositteen kirjanpitoa. Ja sama juttu myös ostolaskulla. Ostolaskusta tosite syntyy kirjanpitoon silloin, kun ostolasku tilioidaan, ja kun se maksetaan, syntyy ostosuoritustosite myös palkanlaskennasta saadaan tositteet automaattisesti kirjanpitoon. Lakisääteiset ilmoitukset, esimerkiksi ALV-ilmoitus, saadaan lähetettyä suoraan NetVisorista sähköisesti. Kaksisuuntainen yhteys lähettää ilmoitukset verottajalle ja se myös ilmoittaa mahdollisista virhetilanteista. Näin ilmoitusvelvoite ei voi vahingossa jäädä täyttämättä ja vältytään silloin mahdollisilta sanktioilta. Tämän kirjanpitokurssin tavoitteena on ensin käydä läpi kirjanpidon perustiedot ja kirjanpidon käyttöönottoja asetukset. Sen jälkeen katsotaan ajantasaisen päivittäisen kirjanpidon tekemistä ja sen automatisointia. Ja kurssin lopussa vielä katsotaan kuukauden päättäminen. Eli tämän kurssin jälkeen osat laskea alvit tehdä kuukausittaiset velvoitteet.